Muutama kuukausi sitten mä testasin tätä F-Note 5-settiä ensimmäisen kerran ja fiilis oli jo aika vahvasti positiivinen heti ensituntumasta. Nyt mä oon viettänyt tämän setin kanssa 3 kuukautta. Mä oon testannut sitä, säätänyt, käyttänyt opetuksessa ja mulla on nyt paljon selkeämpi kuva siitä, että mihin tää setti pystyy ja mihin ei. Tällä videolla mennään siis vähän pintaa syvemmälle. Missä tää F-Note 5-setti loistaa ja minkälaisia rajoituksia mä oon huomannut tässä matkan varrella pidemmässä käytössä. Ja toki sä kuulet myös soundiesimerkkejä, ettei tää jää pelkästään puheeksi. Videon aikajanalta sä näet myös kaikki eri aihealueet, mitä mä tällä videolla käsittelen. Ja jos sä mietit, että voiko tää olla just sulle oikea rumpusetti, niin kannattaa katsoa tää video loppuun asti. No lähdetään nyt ihan tästä ulkoasusta ja rakenteesta liikkeelle. Mun mielestä tää F-Note on tosi tyylikkään näköinen setti. Mä nyt oon pitänyt sitä tällä tavalla, että se on tonne seinään päin, mutta jos mulla olisi enemmän tilaa, niin kun tää kääntää toisinpäin, niin tää on todella mun mielestä kaunis ja sopii vaikka johonkin olohuoneeseen ihan hyvin. Yleensä sähkösetit on jotenkin pääasiassa vaan rumia, niin mun mielestä tää ei ollenkaan ole sitä, vaan tää on tyylikkään näköinen ja antaa semmoisen tietynlaisen laatuvaikutelman. Kooltaan tää on semmoinen sopivan kompakti. Tää sopii hyvin pieneenkin huoneeseen, mutta ei tunnu toisaalta liian pieneltä. Mä oon nyt soittanut tätä tosiaan monta kuukautta, enkä mä oon nähnyt mitään jälkiä vielä. Mä oon käyttänyt ihan tarkoituksella kyllä tämmöisiä puhtaita kapuloita, millä mä en oo soittanut akustisia rumpuja, ettei ne toisaalta sitten likaa tätä settiä. Mutta niin kuin lyömäjälkiä en oo nähnyt näissä sympaaleissa vielä ollenkaan, enkä myöskään näissä mesh-kalvoissa, joten tää on tosi laadukas materiaali. Tää ei ota itteensä niin sanotusti kovin äkkiä. Ehkä ainut miinus, mikä itselle nyt ulkonäöstä tulee mieleen, on tää tämmönen wrap-pinta, mikä on tässä rumun päällä. Niin tässä on tää sauma, mikä on vähän tökerösti jäänyt tähän näkyville. Se nyt on pikkujuttu ja useimmiten se ei näy ulospäin, jos tää setti katsottaisiin tolta puolelta. Se on mun mielestä aika mitätön, mutta olisi sen toki voinut tehdä vielä paremmin. Tämä setti koostuu 6-kerroksisista koivurunkoisista rummuista ja niissä on tosiaan nämä mesh-verkkokalvot. Tähän kuuluu 16x12 tuuman passorumpu, 12x5 kolmialueinen virveli, siinä on tämmöinen side rim lisäosa, 10x7 kaksialueinen etutomi ja 12x12 tuumaa kaksialueinen lattiatomi. Lisäksi tähän kuuluu 14 tuuman kaksialueinen hi-hat, 16 tuuman kolmialueinen crash tällä sammutustoiminnolla, 18-tuumainen kolmialueinen ride-sammutustoiminnolla sekä sitten tämmöinen pieni 8-tuuman splash. Ja tämä alue tarkoittaa siis sitä, että sulla on 2 tai 3 erilaista triggeripintaa, joihin sä voit myös sitten ohjelmoida eri asioita ja niistä tulee ylipäätään sitten erilaiset soundit. Tähän kuuluu kompakti moduuli kosketusnäytöllä ja katsotaan moduulia tässä videolla sitten vähän myöhemmin lisää. Ja nyt että mä puhu ihan omiani, niin mä lunttaan hieman, eli toi moduuli pitää sisällään 98 soundia ja 17 valmista rumpusettiä. Ja niitä settejä pystyy sitten myös muokata ja mä näytän sen myöhemmin. Yhteensä 83 käyttäjän muistipaikkaa, eli sä voit niitä omia muokattuja settejä tehdä noin monta sinne. Lisäksi tässä on tämmöinen äänitystoiminto, jossa on 15 muistipaikkaa, eli sä voit pistää talteen jotain hyviä komppeja tai fillejä, mitä sä keksit. Metronomi ja sisäänrakennettu USB audio interface, eli käytännössä sulla on vaan toi USB, mikro-USB, minkä sä voit laittaa koneeseen kiinni, äänityssofta auki, that's it, et tarvii mitään muuta siihen väliin. Lisäksi tässä on Bluetooth, audio ja MIDI-ulostulo. Mutta tosiaan katsotaan vähän myöhemmin tuota moduulia lisää. Mä esittelen sen toimintoja sitten kyllä vielä. No, tämän setin soittotuntuma on yksi sen parhaita puolia mun mielestä. Niin kuin mä jo edellisellä videolla kerroin, niin mun mielestä tämä tuntuu erilaiselta kuin useimmat sähkösetit, mitä mä oon soittanut. Tässä on mun mielestä tosi hyvin osattu niin kuin päästä aika lähelle sitä, että miltä tuntuu lyödä akustista rumpua. Dynamiikka tässä setissä toimii mun mielestä todella hyvin. Eli pystyy hiljaakin soittamaan ja se reagoi siihen, mitä tehdään. Ja toisaalta sitten antaa myös ihan kivasti sitä ääntä. No monia kiinnostaa se, että minkälainen akustinen meteli tästä tulee. Niin tässä mä nyt soitan ihan tällä puhelimen audiolla tätä settiä, että sä kuulet pelkästään tämän kopinan.
Sanoisin, että tämä tuottaa lähtökohtaisesti aika lailla saman verran ääntä kuin yleensäkin sähkörummut. Ehkä näissä, kun siinä vaiheessa, kun lyödään tähän mesh-kalvoon, niin se ääni ei ole niin kova, mutta sitten kun mennään näihin kovempiin muovipintoihin sympaaleissa ja näissä rimmeissä, näissä rumpujen rimmeissä, niin siinä kohtaa, jos oikeasti lähtee soittamaan sillä tavalla niin kuin kunnolla, niin kyllä sitä kopinaa tästä tulee. Että en nyt osaa sanoa, sopiiko tämä kaikkiin kerrostaloihin, tai jos sulla on semmoisia herkkiä kanssaeläjiä, niin siinä vaiheessa tietysti kaikkien pitää se itse katsoa. Mutta ei tämä nyt mun mielestä toisaalta myöskään ihan niin kuin häiritsevän kovaa tuu. Mun mielestä on ihan normaali rajoissa, ovi kiinni, lähdet soittamaan. Mun mielestä ei ole ongelmaa. Sitten jos on oikeasti semmoinen tilanne, että ei saa kuulua juuri mitään ääntä, niin sitten kannattaa ehkä miettiä, että mitä muita vaihtoehtoja markkinalla on tarjota. No sitten kun puhutaan näistä soundeista, niin mä oon löytänyt kyllä näistä seteistä itselle mieluisia vaihtoehtoja. Tietystikään kaikki ei ole sellaisia soundeja, mitkä itseäni miellyttää. Ja sympaaleissakin, niin mä oon löytänyt sieltä niin kuin kaikkiin Haitsu, Crashiin, Rideen pari sellaista vaihtoehtoa, mitä mä eniten tykkään käyttää. Sitten saattaa olla, että ne muut jää soittamatta. F-Noteissa on vähän enemmän sellainen periaate, että less is more. Ja ne vaihtoehdot, mitä tuolta löytyy vaikka sympaaleista, niitä ei ole ihan älyttömän pitkää listaa. Mutta mun mielestä sieltä on kyllä niin kuin valittu vähän erityyppisiä sympaaleita, että sieltä löytyy sitten semmosia, mitkä itseä miellyttää. Ja tosiaan sen 17 setin lisäksi, mikä tuli valmiina tuossa moduulissa, niin pystyi vielä heidän nettisivuiltaan ladata muutaman lisäsetin. Eli sinne oli tullut sitten sen jälkeen lisää niitä settejä, kun mä olin tämän setin saanut ja mä kävin lataamassa ne sinne. Kaikki sujui ihan helposti kyllä. Ja sieltäkin löytyi sitten pari sellaista, mitä pikkusilla muokkauksilla niin on käyttänyt tosi paljon. Mutta todellakin, koska näitä settejä nyt on se 17, niin en mä näitä kaikkia tänään tässä soita. Niistä löytyy kyllä täältä YouTubesta videoita sitten, jos haluaa kaikki ne kuulla. Mutta tässä on nyt muutama semmonen setti, mitä mä oon henkilökohtaisesti tykännyt käyttää paljon. Näissä saattaa olla pieniä muokkauksia itsellä. Mä oon ehkä vaihtanut vähän sympaalia, jotain settibalanssia ja tällaisia asioita.
Lisäksi mä esittelen nyt tässä vähän sitä, että millä tavalla tämä reagoi tähän, mitä mä soitan, eli millä tavalla tämä setti triggeröi. Virvelissä on tämä keskiääni, sitten on tämä reuna, missä on eri ääni. Täältä reunasta, yläreunasta ei kuulu mikään eri ääni. Siinä on ainoastaan kaksi eri ääntä keskeltä ja reunalta. Ja sitten kolmas on tämä kanttilyönti, minkä pystyy tehdä. Tämä on mun mielestä niin kuin tosi laadukas ja hyvä. Antaa sen saman fiiliksen kuin miltä tuntuu soittaa akustisessa. Täältä löytyy sitten tämä reuna. No puhutaan sitten hetki tästä moduulista. Tämän moduulin näyttö on ehkä hieman sellainen tahmea, jos on tottunut käyttämään vaikka paljon siis älypuhelinta ja muita kosketusnäyttöjä, niin tämä vaatii vähän enemmän painamista. Sen kanssa kun oppii menemään, niin ei siinä sinänsä mitään ongelmaa ole, mutta se voi aluksi tuntua vähän hassulta. Mun mielestä tässä moduulissa on ihan tarpeeksi muokkaustoimintoja. Tässä pystyy just säätää perussettibalanssit, vaihtaa soundeja ja niitä pystyy myös laittaa tosiaan vähän eri kohtaan. Että jos on vaikka joku sympaali valittuna vaikka raidiin ja siinä on ne 3 eri triggeripistettä, niin sinne voidaan ohjelmoida myös tämmöisiä kerroksia. Eli tähän reunaan voi esimerkiksi sitten ohjelmoida eri soundin kuin se, että mikä tulee sitten täältä päältä. Lisäksi näihin reunoihin ja muihin voi sitten ohjelmoida vaikka lehmän kellon halutessaan. Lisäksi näistä löytyy just se, että miten sä voit muuttaa virettä. Rumpujen virittäminen ei ole ikinä ollut näin helppoa, mitä näillä rummuilla on. Ei tarvitse kuin ruuvata vähän sen ja sitten se soundi muuttuu. Lisäksi pystyy tietysti lisäämään vähän demppausta. Eli kaikkea tämmöistä perustoimintoa mun mielestä on ihan riittävästi. No niin, tämä itse moduuli, jos mennään vähän siihen tarkemmin, niin käytännössä hyvin yksinkertainen käyttää. Menusta saadaan nuo päätoiminnot sinne. Ja se, mitä mä oon eniten tässä nyt käyttänyt, on ihan toi Kit Edit, mistä pystyy erilaisia asioita sitten säätää. Toi Levels on myös semmonen, mistä saa sitten tasoja säädettyä. Ja triggeristä pystyy sitten säätää noita eri sympaalin vaikka alueita, että miten herkkiä ne on ja muita tämmöisiä hi-hatin kalibrointeja ja kaikkea tollaista pystyy tehdä tuolta. No käytännössä sitten, jos mennään vaikka johonkin sympaalimuokkaukseen ja tollaiseen, niin mennään nyt vaikka tuohon Studio F:ään, mikä on sinänsä mulla ollut semmoinen setti, mitä olen käyttänyt paljon. Tai mitä on viime aikoina varsinkin käyttänyt. Siinä on aika tämmöinen metallinen toi raidi, mistä mä en niin tykkää. Niin käytännössä pystyy just tosta kun vaan aktivoin sen ja pystyn vaihtaa sen sellaiseen, mikä enemmän miellyttää. Tää on itsellä ollut paljon käytössä tää. Elikkä silloin nyt mä sain sinne semmosen sympaalin, mikä miellyttää mun omaa korvaa. Käytännössä sitten, jos haluaisit vaikka virvelin vaihtaa,
täältä kuulee sitten erilaisia vaihtoehtoja siihen. Ja todellakin toi tuning on semmonen, että sitten tällä me saadaan vaihdettua helposti sitä soundia sekä virveliin että muuallekin helposti vaihtaa. Haitsuja samalla tavalla löytyy täältä. Niin kuin sanoin, niin tämä kirjasto ei ole mikään älyttömän laaja, mutta riippuu aina vähän myös siitä setistä, että montako toi antaa sinne. Vähemmän vaihtoehtoja, mutta mun mielestä laadukkaasti kuitenkin mietitty ne, mitä sinne on laitettu. Bluetoothin pystyy tosi helposti liittämään tähän moduuliin, jos haluaa esimerkiksi soittaa biisien päälle. Aina välillä on saattanut olla ongelmia siinä, että jos on 2 eri laitetta ja sitten niitä pitää vaihdella keskenään, niin sitten on täytynyt vähän säätää, että on saanut sen pois sieltä toisesta, että se toinen pystyy löytämään sen. Eli jos sulla on vain yksi laite, mitä sä aina käytät, niin se on kaikista helpoin, mutta sitten jos on monta eri laitetta, niin välillä on joutunut vähän sitten etiskelemään, että missä ne kaikki siellä on, tai löytääkö se laite sitä. Pääasiassa mun puhelin ei ole ollut mitään ongelmaa iPhonein kanssa ainakaan liittää tuohon. No puhutaan sitten vähän plussista ja miinuksista. Nämä on sitten mun subjektiivisia kokemuksia. Kaikilla voi tietysti olla siihen sitten oma kokemus. Mutta niin kuin mä jo sanoin aikaisemmin, niin soittotuntuma on tässä yksi sen parhaita puolia. Eipä sitä tarvitse sen enempää toistaa, mutta se on yksi, niin kuin, mistä mä oon tykännyt ihan älyttömän paljon. Se, että tämä setti trikkaa hyvin. Ei ole tullut sellaista tilannetta, että mua olisi niinku ärsyttänyt se, että mä yritän soittaa jotakin ja se ei toimi. Soundeista mä oon löytänyt itselleni mieluisia vaihtoehtoja ja pystynyt muokkaamaan niitä tarpeeksi paljon omaan makuun. Mun mielestä tää on kaiken kaikkiaan ollut aika yksinkertainen käyttää ja tällä on ollut tosi helppo äänittää. No sit pari miinusta, mitä on tullut itsellä tässä nyt vastaan, on semmonen juttu, että kun tänne symbaaliin soittaa, niin täytyy olla aika tarkka, missä kulmassa kapula tulee. Jos tähän päälle lyö tällä pikkusen paksummalla osalla, niin vaikka se ei tässä nyt tulisi tämän lujempaa, niin se tulee aika lujaa yhtäkkiä sinne luureihin. Se ikään kuin löisin lujempaa, mitä oikeasti lyön. Ja se tapahtuu näissä kaikissa, jos se kapula tulee väärässä kulmassa. Eli siinä on täytynyt olla tosi tarkka, että jos lyö tänne, niin se pitää tulla pikkusen vahvemmassa kulmassa tänne reunaan ja sitten tähän päälle enemmän tällä kapulan kärjellä. Se on vaatinut vähän totuttelua, koska toisinaan on saattanut käydä niin, että sieltä on sitten kuulunut semmoinen ääni, mitä akustisessa rummuissa ei tapahtuisi. Ja sitten se on ollut vähän sellainen, että harmi, että siihen tulee tommonen, mutta sitten mä oon vaan muokannut sitä soittotyyliä sillä tavalla, että sitä ei tapahtuisi. Mulla on tosi kevyt tatsi. Ja mä oon huomannut, että tämä haitsu välillä kaikkiin niihin pienimpiin dynaamisiin lyönteihin ei reagoi. Eli jonkun verran lujempaa mun on täytynyt soittaa kuin mitä mä vaikka akustisilla rummuilla soitan, että mä saan ton haitsun reagoimaan. Virvelissä se ei ole mua häirinnyt eikä oikeastaan missään muualla, mutta haitsussa toi ihan kaikista pienin liike, niin se ei kuulu. Eli siihen on vaan auttanut se, että mä olen joutunut pistämään vähän painetta enemmän kapulan. Eli jonkun verran, jos nyt summas yhteen, niin symbaalien soittotatsi, siinä on pitänyt enemmän vähän niin kuin muokata sitä soittotyyliä. Tässä huomataan sen nyt, että jos mä soitan ihan tosi kevyesti, niin tää ei vielä kuulu. Tossa rupeaa kuulumaan. Eli ihan se kaikista pienin kosketus jää kuulumatta. Mutta mä näen, että se ei ole kumminkaan ollut semmoinen asia, mikä olisi niin kuin pilannut tämän setin itselle. Että se on lähinnä ollut semmoinen miinus, mikä voisi olla paremmin. No sitten jos mennään siihen, että kenelle tämä setti oikeasti voisi olla hyvä valinta, niin meidän täytyy tietysti katsoa myös sitä hintaa. Tämän setin hinta tällä hetkellä on 3 222 €. Sanomattakin selvää, että tämä ei ole välttämättä silloin aloittelijalle hyvä setti. Toki näin opettajan näkökulmasta mä sanon, että jos sulla on varaa hankkia hyvä setti ja heti alusta asti soittaa hyvällä setillä, niin siitä ei ole niin kuin mitään huonoa sille sun soiton kehitykselle. Et ennemmin tietysti voi olla se, että jos hankkii huonon setin, niin sillä voi olla huonoja niin kuin vaikutuksia siihen
siihen soittoharrastuksen etenemiseen tai siihen oman soiton kehittämiseen ja kehitykseen. Mutta tietysti se on yleensä sellainen asia, että ei se ensimmäinen setti useinkaan ole näin arvokas. Sanoisin, että tämä parhaiten toimii semmoiselle aktiiviharrastajalle, joka haluaa panostaa siihen soittimen laatuun. Ennen kaikkea silloin, jos sulla on se vaihtoehto, että sun pitää soittaa sähkörummuilla. Eli jos sä tarvit kotiharjoitteluun laadukkaan setin, harkitset silloin tätä. Tämä on mun mielestä oikeasti todella harkitsemisen arvoinen. Lisäksi tämä voi sopia joihinkin oppilaitoksiin. Ja esimerkiksi jossain musaluokissa voisi olla ihan hyvä tämmöinen setti. Mä en välttämättä ottaisi sellaista tästä niin kuin kalliimpaa F-Note-settiä, koska mä en näe sille oikein varsinaisesti mitään pointtia. Mä oon joskus jollekin sanonut, että siinä menee ehkä vähän helmet sijoille, anteeksi tämmöinen termi, mutta kuitenkin, että jos nyt mietitään, että kouluissa soitetaan semmoista alkeisjuttua, jos sulla on liian hyvä setti siellä, niin ehkä se ei ihan niin kuin ole tarpeen. Mutta tämä setti toisaalta kyllä tosi hyvin toimisi kouluihin, koska tämä on niin helppo niin kuin käyttää ja tämä on tietysti vaikka jossain koulun musiikkiesityksissä, kevätjuhlissa niin helppo laittaa, sun ei tarvitse mikittää tätä, niin kuin kaikki on helppoa. Sitten tietysti tämmöiselle niin kuin mä itse oon, eli ammattilaisille, jotka tarvii kotiin jonkun setin, niin ihan älyttömän hyvin mun mielestä palvelee. Että jos on esimerkiksi vaikka treenissä jossain vähän kauempana, sulla on akustinen setti jossain muualla, sä et aina halua lähteä sinne, vaan olisi kiva, että kotonakin olisi joku setti, niin mä oon tykännyt tästä kyllä tosi paljon siihen tarkoitukseen. Ja lisäksi tietysti se, että jos haluaa pitää tunteja vaikka etänä tai muuta, niin onhan tämä nyt ihan älyttömän kätevä. Kaiken kaikkiaan mun mielestä tässä on niinku hyvää se, että halutessaan pärjää hyvin vähällä. Jos sä et ole yhtään semmoinen ihminen, joka jaksaa vääntää ja säätää, niin tämä ei vaadi sitä, että sun pitäisi osata ja haluta tehdä sellaisia ylimääräisiä säätöjä. Mutta sitten, jos sä tykkäät vähän kuitenkin muokata omanlaista soundia, niin mun mielestä ainakin tämä on antanut ihan hyvin siihen mahdollisuuksia. Tietysti sitten, jos olisi esimerkiksi semmoinen rumpali, joka keikkailisi tällä setillä jatkuvasti, niin voi olla, että sitten joutuisi niin kääntyä tänne F-Note Pro-sarjan puoleen, koska siellä on sitten semmoinen moduuli, mikä antaa enemmän vaihtoehtoja. Ja mulla nyt ei ole ollut sitä tässä, niin mä en tiedä ihan tarkalleen, että mitä se antaa enemmän kuin tämä moduuli, mutta siinä on kuitenkin enemmän säätövaraa. Tämä on toiminut ihan erittäin moitteettomasti semmoiseen omaan treeniin ja sitten just siihen niin kuin nopeeseen äänittämiseen. Tämä on niin paljon helpompi äänittää kuin akustinen setti. Ei tarvita tosiaan muuta kuin se piuha pyllyyn ja kaikki on sillä selvä. Elikkä no ei se paljon helpommaksi siitä mene. Et esimerkiksi tämmöisissä tilanteissa mun mielestä F-Note 5 voisi olla todella harkitsemisen arvoinen setti. No jos tämä setti herätti sun kiinnostuksen ja sä haluat tarkistaa lisätiedot tai hinnat, niin mä laitan tuohon kuvaukseen suoraan linkin Musacorneriin, mistä F-Note 5 löytyy lisää infoa ja siellä on myös kaikista muista seteistä myös tietoa, eli F-Notella on 7 ja sitten 3. 3 on vähän tämmönen tästä niin kuin halvempi setti. Se ei ole visuaalisesti tämän näköinen, vaan se on heti ihan eri näköinen. Henkilökohtaisesti en ihan pidä siitä. F-Note Mini on sitten taas paljon pienempi, samantyyppinen setti kuin tämä 5, mutta mun mielestä se on jo niin pieni, että se niin kuin hyvin harkitsisin, että missä tilanteessa se on järkevämpi kuin tämä 5. Sitten taas 7 on isommilla tuumakoilla, mutta pääasiassa hyvin samantyyppinen kuin tämä 5. Ja sitten niin kuin sanoin, niin Pro-malli on sitten semmoinen ammattilaissettimalli, joka on sitten vähän niin kuin eri tarina. Mutta lähtisin nyt siitä, että useimmille käy 5 tai 7. Ne on mun ensimmäiset suositukset. 3 tietysti voi olla joillekin kans tosi hyvä valinta. Ja jos jäi nyt joku vielä askarruttamaan, mitä mä en tällä videolla käsitellyt, niin kirjoita tuohon kommenttikenttään, niin vastaan parhaani mukaan. Ja mahdollisesti voin tietysti tehdä tästä vielä lisääkin videoita. Mutta kiitos oikein paljon, että katsoit tämän videon. Jos sä haluat katsoa ton aikaisemman videon, minkä mä oon tästä tehnyt, niin katso vaikka tästä se. Mutta nähdään taas tulevilla videoilla. Moikka!